Meille usein sanotaan, että eihän dronella pysty lentämään sisätiloissa. Ja siihen me vastataan, että okei, kato tää. Me pystytään kuvaamaan satojen ihmisten tapahtumia, Veneitä. kuntosaleja, Me voidaan lentää korkealla, ihmisten lähellä ahtaissa tiloissa. ja oikeastaan ihan missä vaan. Ilmava Studios on siis 4 lukiolaisen perustama kuvausyritys, joka perustettiin 2023 kesällä. Ja siitä asti meillä on ollut asiakkaana lukuisia yrityksiä, joiden kautta ollaan saatu paljon kokemusta. Meidän palveluihin kuuluu drone-kuvaus, valo- ja videokuvaus, 360 kameralla kuvatut virtuaaliesittelyt ja kaiken meidän kuvan materiaalin editoiminen ja tuottaminen. Lisäksi teemme tämän kaltaisia yritysesittelyvideoita, jossa haastattelupätkiä ja drone-kuvaa yhdistetään. Toimitamme kaikki kuvamme videot asiakkaille viikon sisällä ja toimimme avoimet käteen periaatteilla. Sinun asiakkaana ei siis tarvitse tehdä muuta kuin kertoa meidän näkemyksesi ja me hoidamme kaikki alusta loppuun käsikirjoittamisesta kuvaamiseen ja editoimiseen. Asiakkaalla on oikeus yhteen revisioon. Kaikki drone-videot kuvaamme erityisillä FPV-droneilla, joka mahdollistaa, että pystymme lentämään sisällä ja paljon ahtaimmissa tiloissa, mitä tavallisella dronella pystyisi. FPV-dronet on täysin manuaalisesti ohjattavia, niiden lentäminen tarvitseekin satojen tuntien kokemuksen. Kuitenkin meiltä tämä kokemus löytyy ja sen takia meidän videot näyttää tältä.